lovelies, you're welcome back to the channel. So we'll be checking out another amazing video from Finland, and this one is titled Kumeli Patient Sarinen, okay, with English subtitles. Guys, I can't wait to dive into this one. Okay, if you're super excited as much as I am and you haven't subscribed to the channel yet, please subscribe and let's get right into it. Ja Saarinen, päivää. Päivää. Istutaan. Kiitos. Minkälaista vaivaa teillä nyt on ollut? Käsi on puudun. Käsi on puudun. Niin just. Dukatin päälle. Dukarin päälle. No mitäs nopeuspuoli? Nopeuttaa. No niin, näin. Lyökäs tohon oikein nopeasti. Oho! Kyllä siellä jotain toimintaa vielä on. Näyttäkää sitä kättä. Tuntuuko missään? Ei tunnu. No ei ihme, eihän täällä on veri kiertänyt moneen päivään. Päivää. Tää täytyy amputoida tää käsi. No niin. Että murretaan tää ranne ensin. Ei tää niin ihmeellinen homma. No justiin, sattuko? No niin pitikin. Sitten tää lähtee tän jälkeen ihan vetämällä. Yleisesti luullaan. Vähän kanittaa. Noin. Ei se sen ihmeellisempi homma. Niin. Täällä on vielä vaikka kuinka paljon käyttöä. Otetaan Repsikan penkillä autoon mukaan ja tällä voi morjestella tuttuja. Niin! Morjens! No niin. Ja Saarinen. Hyvä. Päivää. Istutaan. Kiitos. Minkälaista vaivaa teillä nyt on ollut? Korvissa soi. Korvissa soi. Niin just. Säkkijärven polkka. Ei jaksais kuunnella. Ei sitä jaksa kukaan kuunnella, se on kauhea kappale. Niin just. Katsotaan sinne korviin nyt vähän. No niin. No ei oo ihme, täällähän on jäänyt levy päälle. Niin. No niin, sillä tavalla. Meidän täytyy avata ne korvat. Niin. Tämmösen. Oho. Ei tässä mitään hätää, ottaa pieni toimenpide. Nyt voitte pitää kiinni musta. Voiko? Kyllä. Nyt tulee. Se on siinä. Miltäs nyt tuntuu? Oh my god, guys, Kumeli is something else. I'm sure at the end of this, because how can someone be having hand issue? You said you want to cut his hand, and he'll now be waving people with that same hand you have cut. This is really hilarious, okay? This guy is really crazy. Ja Saarinen. Päivää. Istutaan. Kiitos. Minkälaista vaivaa teillä nyt on ollut? Kurkku on kuiva. Kurkku on kuiva. Niin. Ootte sitten ryypiskellä? No vähän ruoan kanssa. No niinhän ne kaikki tekee. Kato taas vähän sinne. Suu auki, kädet on... Joo, kyllä täällä tosiaan jotain pientä on. Teillä on sen verran isot kitarisat, että ne pitää poistaa. No niin. Noin hampaat tuossa tiellä, niin poistetaan ne hampaat ensin. Oho. Ei tätä tarvitse pelätä. Pidetään kädet omalla puolellaan. Ja pää paikallaan. No niin. Eikä väistetä. Ei. Hyvä. Sillä tavalla. Oikein reippaasti. Lasketaan ne hampaat ton. Just noin. Hyvä. Käännytään tänne päin. Ei. Just. No niin, mä rupeen nyhtään niitä. Pidetään pää ihan paikalla. No niin, justiin siinä. Sieltähän ne tulee. Yksi. Kaksi. Kolme. Kädet sillä. 4. 5. No niin. Kattokaas, kun komeet. Oho. Ootteko koskaan maistanut? No maistakaa. Herkullisia. Niin, no. Nää on hyviä. No niin. No niin. Ja Saarinen. Päivä. Istutaan. Minkälaista vaivaa teillä nyt on ollut? Pää on tyhjä. Pää on tyhjä. Ajatus ei kulje. Ajatus ei kulje. No mitenkäs toi puhe? You have to break his head. Puheluista kyllä. No niin aina. Tiesittekö te muuten, että puhe ei tuu päästä vaan suusta? Tiesin. No niin. Pitäisköhän meidän vähän kuunnella sitä teidän päätä? No niin. Koittakaas nyt ajatella oikein kiivaasti. Ajatteletteko te nyt? Kyllä. Ei täällä kulje yhtään mitään. Täällä on hiljasta kuin vintillä. Niin. Meidän täytyy poistaa toi teidän pää. No niin. Ei se niin ihmeellinen homma ole kuin luullaan. Pistäkääs pää tohon mun polville.
Justiin noin. Mä kuitenkin piirrän tänne taas ton viivan, niin on helpompi sitten saada. Menee suoraan. Menee suoraan varmasti. Mä rupeen veteleen, niin pidetään ne kädet siellä omalla puolella. No. Kyllä pysyy. Ollaan siinä niinku puna-asennossa niinku pikaluistut ja tähän menee juohet. Niin on hyvä. No niin, lasketaan toi tohon. Miltäs tuntuu? Onko ruumista ikävä? No ei oo. Joo, hyvä se. Tiedättekö Saarinen, että siitä on tasan 2 vuotta, kun kävitte ensimmäisen kerran vastaanotolla? Onko? Juu, mä hommasin tämmösen pernakakun teille. Suurenmoista. Maistakaa. Noin. Onko hyvä? Hyvä. Tää on tehty edellisen potilaan pernasta. No niin, kodi jos syömään. Te ette lähde mihinkään, te jäätte tänne. No niin, no. Hyvänä päätää. Who gave Kumeli this certificate of the doctor? Because what is this? How can you remove someone's head because it's having headache? You will remove a whole of his head because he's having headache. Oh, it is well. Guys, this guy is hilarious. He's one of the major reason I love Finnish comedy, okay? He's just so funny and he's very, very creative. And I love this for him. Let me know what you feel about this one, okay? My highest highlight of this video is the fact that he cut someone's hand, his patient and Sarinen's hand, and gave it to him to be waving at people. That is what he'll be using that hand for. And the ending of this particular video, I have to cut his head because he's having headache. So tell me your highlights on the comments, okay? Let me know on the comments. And also, guys, please let me know what else I should be checking out next. Recommend something for me video, something interesting, something engaging, okay? To my returning subscribers, thank you very much. I appreciate your love and support, alright? See you all on my next one and bye for now.